Tervetuloa jälleen uuden Pahuuden anatomia-jakson pariin. Käsittelen podcastissani tosielämän tapahtumiin perustuvia murhia ja vien kuulijani aitiopaikalle tapahtumien keskipisteeseen. Tällä kertaa käymme läpi Shannon Gail Christianin ja Hugh Christopher Newsomin tapauksen. Parikymppinen nuori pari vietti elämänsä parasta aikaa, kun eräänä tammikuisena iltana vuonna 2007 kaikki yhtäkkiä muuttui. Jakso sisältää jälleen kerran varsin raakaa väkivallan kuvailua, joten jatka oman harkintasi mukaan. Minun nimeni on Ossian, sukelletaan suoraan tapauksen pariin. Shannon Gail Christian ja Hugh Christopher Newsom olivat seurustelleet vasta parin kuukauden ajan. Tuore suhde oli intensiivinen. Hugh Christopher Newsom, joka tunnettiin paremmin nimellä Chris, tunsi sisällään Shannonin olevan se oikea eikä peitellyt rakkauttaan muilta. Suhde oli jo edennyt siihen pisteeseen, että Chris oli esitellyt rakkautensa myös vanhemmilleen. Hugh Christopher Newsom syntyi 21. syyskuuta 1983 Knoxvillessä, Tennesseein osavaltiossa. 23-vuotias Chris oli innokas golfin pelaaja. Hänen elämänsä oli aktiivista ja golfin lisäksi lempiharrastuksiin kuuluivat myös tennis, kalastus ja baseball. Lukioaikoinaan hän pelasi baseballia Halls Highssa, mutta loukkaantuminen esti häntä myöhemmin jatkamasta rakkaan harrastuksensa parissa. Käsistään taitava Chris valmistui koulusta puusepäksi. Shannon Gail Christian syntyi 29. huhtikuuta 1985 Teksasissa, josta hän muutti perheineen Tennesseein Knoxvilleen vuonna 1997. Hän oli kaunis, älykäs ja itsevarma 21-vuotias nuori nainen. Shannon valmistui Farragut High Schoolista vuonna 2003 ja aloitti sosiologian opinnot Knoxvillen yliopistossa. Hänen oli tarkoitus valmistua joulukuussa 2007. Lauantaina 6. tammikuuta 2007 pariskunta oli kutsuttu ystävän syntymäpäiväjuhliin. Tiedossa oli hauskanpitoa ystävien seurassa ja molemmat odottivat iltaa innolla. Rakastunut pari tosin halusi viettää hieman aikaa yhdessä ennen juhliin menoa ja olivatkin sopineet käyvänsä ensin illallistreffeillä. Chris vietti iltapäivän ystäviensä kanssa golfia pelaten, joten Shannon kaipasi kahdenkeskistä aikaa ennen kuin oli valmis jakamaan rakkaan poikaystävänsä huomion muiden kanssa. Chrisillä ei tietenkään ollut mitään suunnitelmaa vastaan. Ystävät olivat jo tottuneet Shannonin ja Chrisin kuherteluun, joten antoivat tilaa nuorelle parille. He sopivat tapaavansa juhlissa myöhemmin samana iltana, jossa jatkaisivat yhdessä illanviettoa. Shannon oli laittautumassa iltaa varten kuntoon ystävänsä asunnossa. Hän oli sopinut Chrisin kanssa, että tämä noutaisi Shannonin myöhemmin illalla 8 aikaan ja jatkaisivat matkaa yhdessä ravintolaan. Chris oli kuitenkin sovitusta hieman myöhässä ja Shannon oli turhautunut aikataulun muutoksesta. Parin välille syntyi pientä kinaa. He suuntasivat parkkipaikalle, mutta Shannonin autolle päästyään he olivat jo sopineet riitansa. Shannon istui kuskin paikalle. Chris jäi seisomaan avoimen oven väliin ja kumartui vielä halaamaan Shannonia sovinnon eleeksi. Pariskunnan keskittyessä toisiinsa heiltä jäi täysin huomaamatta auton taakse saapuneet vieraat miehet. LeMarcus Davidson, hänen puoliveljensä LeTalvis Cobbins ja Eric Boyd väijyttivät parin aseella uhaten. He olivat yllättävästä tilanteesta peloissaan ja tottelivat kyselemättä aseella uhanneita miehiä. Molempien kädet sidottiin ja silmät peitettiin sitein. Heidät pakotettiin Shannonin valkoisen Citymaasturin takapenkille ja miehet suuntasivat auton kohti Davidsonin taloa. Chipman Streetillä sijaitseva vuokratalo oli varsin tavallisen näköinen.
Ulkonäkönsä puolesta se ei erottunut naapureistaan millään tavalla. 25-vuotias Davidson, kaappauksen pääsuunnittelija, oli asunut talossa vuokralla vasta hetken aikaa. Hän oli hiljattain päässyt ulos vankilasta. Joitakin päiviä aikaisemmin Davidsonin velipuoli, 24-vuotias Letalvis Cobbins, oli saapunut Davidsonin luokse ja tuonut mukanaan 23-vuotiaan ystävänsä George Thomasin ja 18-vuotiaan tyttöystävänsä Vanessa Colemanin. Kaikki olivat työttömiä ja rahattomia. LeMarcus Davidson oli turhautunut kodissaan ilmaiseksi notkuvasta porukasta ja päivää ennen kidnappausta 5. tammikuuta ajautui riitaan tyttöystävänsä Daphne Suttonin kanssa. Daphne sai poikaystävänsä käytöksestä tarpeekseen. Hän jätti Davidsonin ja muutti pois. Rahaton Davidson oli pulassa ja keksi lauantaina suunnitelman ryöstöstä ja auton kaappauksesta. Davidson tarvitsi toteutusta varten auton, joten soitti ystävälleen Eric Boydille ja kertoi tälle suunnitelmastaan. Shannon ja Chris talutettiin sisälle taloon, jossa tuolloin oleskelivat taloon jääneet George Thomas sekä Cobbinsin tyttöystävä Vanessa Coleman. Uhrit olivat kauhusta suunniltaan ja anelivat kaappaajiaan päästämään heidät vapaiksi. Illallistreffit ja hauskanpito ystävien kanssa olivat muuttuneet pelonsekaiseksi pakokauhuksi. Silmät ja kädet sidottuina, kumpikaan ei uskaltanut kamppailla aseistautuneita kaappaajiaan vastaan. Vastustaminen olisi ollut liian riskialtista ja todennäköisesti vaarantanut välittömästi molempien hengen. Sisällä uhrien pahoinpitely alkoi välittömästi. Ainakin yksi tekijöistä raiskasi Chrisin. Seksuaalisen väkivallan apuna käytettiin myös talosta löytyneitä esineitä, jotka aiheuttivat Chrisille peräaukon alueelle vakavia vammoja ja runsasta verenvuotoa. Shannon seurasi poikaystävänsä silmitöntä pahoinpitelyä vierestä. On epäselvää, kauanko Chrisin järjetön hakkaaminen jatkui kokonaisuudessaan, mutta lopulta mies riisuttiin miltei kokonaan ja ylle jätettiin vain alushousut sekä teepaita. Hänet johdatettiin ulos talosta. Kaulassaan Chrisillä oli koiran talutushihna, hänen kätensä oli sidottu selän taakse ja silmät oli peitetty liinalla. Hänen suunsa oli tukittu sukalla, joka oli sidottu tiukasti paikalleen kengän nauhalla. Joukko kulki kadun yli kapealle viheralueelle, jonka takana kulki junarata. Junaraiteilla 4 miehen joukko seurasi kivun kourissa taistelevan uhrinsa kannoilla aseella uhaten. Jonkin matkaa junaraiteita käveltyään Chrisin matka pysäytettiin ja hänen jalkansa sidottiin yhteen. Pimeän yön täytti 2 laukausta. Ensimmäinen osui Chrisia niskaan, toinen yläselkään. Laukaukset kantautuivat lähialueen taloille, mutta poliisi ei saanut tapauksesta ilmoituksia. Yksi kaappaajista käveli Chrisin vierelle ja painoi aseen piipun tämän oikean korvan yläpuolelle. 3. laukaisu katkaisi aivorungon ja Chris kuoli välittömästi. Teloituksen jälkeen kaappaajat käärivät Chrisin ruumiin peitteen sisään ja valelivat tämän bensalla. Lopuksi käärö sytytettiin tuleen. Palava ruumis jätettiin raiteille ja miehet suuntasivat takaisin Davidsonin talolle. Miesten poissa ollessa Davidsonin vuokrataloon jäivät vain Shannon ja Cobbinsin tyttöystävä Vanessa Coleman. Hän oli ollut paikalla talossa koko Chrisin pahoinpitelyn ajan, mutta ei itse ollut osallistunut varsinaisiin toimiin. Shannon näki toivon pilkahduksen miesten lähdettyä ja aneli Vanessaa päästämään tämän vapaaksi. Hän oli seurannut vierestä poikaystävänsä vastenmielistä pahoinpitelyä ja ymmärsi saman kohtalon odottavan myös itseään, jos ei saisi Vanessaa puolelleen. Itkun sekainen Shannon tiesi miesten lopulta palaavan ja rukoili apua. Vanessalla oli mahdollisuus ohjata Shannonin kohtalo uusille urille, mutta päätti toisin ja lopulta miehet palasivat takaisin talolle. Shannon tiesi menettäneensä viimeisen mahdollisuutensa. Hänen tähän asti kokemansa kauhu oli lamannuttanut tytön täysin. Kaikki oli kuitenkin vasta alkusoittoa tulevalle,
24 tunnin helvetille. Talolle palanneet miehet aloittivat Shannonin pahoinpitelyn ja kidutuksen. He löivät, potkivat ja raiskasivat Shannonin toistuvasti. Seksuaalinen hyökkäys oli äärimmäisen häikäilemätön. Raiskauksien aikana Shannon oli sidottu tuoliin ja aivan kuten Chris, myös Shannon raiskattiin erilaisia esineitä hyväksi käyttäen. Seksuaalinen väkivalta aiheutti Shannonille verenvuotoa ja vakavia vammoja sukuelimiin sekä suun ja peräaukon alueille. Miehet raahasivat avutonta uhriaan huoneesta toiseen, josta syntyi kipeitä, hankautumisesta aiheutuneita palovammoja ja naarmuja eri puolille kehoa. Shannon aneli toistuvasti miehiltä armoa ja pyysi näitä säästämään hänen henkensä. Myöhään sunnuntai-illalla miehet hankasivat koko Shannonin kehon valkaisuaineella, mukaan lukien pahoin vaurioituneet intiimialueet. Miesten pyrkimys oli tuhota DNA-todisteet. Hänet pakotettiin myös nielemään ainetta. Kyseinen aine sisältää natriumhypokloriittia, joka jo pieninä annoksina nieltynä aiheuttaa välitöntä kipua suussa ja nielussa, huonovointisuutta, mahdollisesti veristä oksennusta ja hengitysvaikeuksia. Ensiavuksi suositellaan veden juomista, jolloin kemikaalin vahvuus elimistössä laimenee. Shannonilla ei tätä mahdollisuutta ollut. Hänen kokemansa kipu ja polte on ollut suunnatonta. Pian tämän jälkeen Davidson mursi Shannonin niskan. Ruumis sidottiin tiiviisti sikiöasentoon talosta löytyneillä verhoilla ja lakanoilla ja suljettiin 5 isoon jätesäkkiin. Shannonin ruumis sullottiin pieneen talon keittiössä sijainneeseen jäteastiaan. Shannon oli kuitenkin vielä elossa. Jäteastia oli niin pieni, että Shannonin kasaan sidottu keho mahtui sen sisään vain vaivoin. Hän ei kyennyt liikkumaan. Reidet painoivat voimakkaasti rintaa vasten, joten Shannon sai vain vaivoin vedettyä keuhkoihinsa edes pienen annoksen happea. Arviot kuolemaan johtaneesta tukehtumisesta vaihtelevat suuresti. Tiedetään vain, että Shannonin viimeinen kamppailu on kestänyt 10 minuutista jopa muutamiin tunteihin. Shannonin taistellessa vielä hengestään Davidson poistui talosta muina miehinä Chrisin tennarit jalassaan. Hän lähti matkaan Shannonin autolla ja suuntasi ex-tyttöystävänsä luokse, jolle antoi Shannonilta varastamiaan henkilökohtaisia tavaroita. Mutta palataanpa hieman ajassa taakse lauantai-illan tapahtumiin. Kun Shannon ja Chris eivät ilmestyneet juhliin sovittuna aikana, heidän ystävänsä huolestuivat. He yrittivät tavoittaa Shannonin ja Chrisin puhelimitse ja tekstiviestein saamatta kuitenkaan vastausta. Tämä oli todella epätavallista, joten myöhään lauantai-iltana kello 11 jälkeen ystävät lähtivät etsimään pariskuntaa asunnosta, jossa Shannon oli ollut laittautumassa tulevaa iltaa varten. Parkkipaikalta he löysivät Chrisin auton, mutta Shannonin autoa ei näkynyt missään. Seuraavana päivänä, sunnuntaina 7. tammikuuta, myös Shannonin äiti huolestui, koska ei ollut kuullut tyttärestään. Tytär ei ollut tapansa mukaan ilmoittanut itsestään ja olinpaikastaan. Hermostunut äiti yritti tavoittaa Shannonia ystävien luota ja soitti jopa Chrisin vanhemmille. Myöhemmin aamulla Shannonin työnantaja otti yhteyttä vanhempiin ja ilmoitti, että tyttö ei ollut ilmestynyt töihin. Shannon ei ollut koskaan aikaisemmin edes myöhästynyt töistä, joten äiti huolestui nyt toden teolla ja ilmoitti poliisille tyttärensä katoamisesta. Viranomaisilta ei kuitenkaan apua herunut, vaan vanhempia ja ystäviä kehoitettiin ryhtymään etsintöihin omatoimisesti. Shannonin ja Chrisin perhe ystävineen alkoivat etsiä paria kaikkialta. He soittivat sairaaloihin ja yrittivät parhaansa mukaan löytää tietoa Chrisin ja Shannonin olinpaikasta. Kukaan ei kuitenkaan osannut antaa tietoa kadonneista henkilöistä. Noin puolen päivän aikaan
poliisi sai puhelun ratatyöntekijältä, joka ilmoitti löytäneensä kiskoilta pahoin palaneen ihmisen ruumiin 9th Avenuen ja Cherry Streetin väliseltä rata-alueelta. Poliisit saapuivat paikalle ja aloittivat tutkinnan. Uhrin henkilöllisyys ei tuolloin vielä ollut selvillä, ja on hyvä muistaa, että Chrisin ruumin löytymisen aikaan Shannon oli vielä elossa. Häntä pidettiin vankina Davidsonin talossa vain muutamien korttelien päässä, jossa pahoinpitelyt jatkuivat koko päivän ajan. Samaan aikaan Shannonin vanhemmat jatkoivat epätoivoisesti etsintöjään ja ottivat yhteyttä puhelinoperaattoriin. He pyysivät apua signaalin jäljityksessä ja Shannonin puhelimen viimeisin sijainti pystyttiin paikantamaan Cherry Streetin läheisyydessä olevan linkin kautta. Perhe ja ystävät keskittivät etsintänsä kyseisen alueen ympärille. He kävivät läpi alueen katu toisensa jälkeen ja lopulta maanantaina 8. tammikuuta noin kello 2 aikaan yöllä vain reilu vuorokausi katoamisen jälkeen etsintä tuotti tulosta. Shannonin auto löytyi Chipman Streetin ja Clyder Avenuen risteyksestä vain 2 korttelin päässä Davidsonin talosta. Autoa ei käytännössä ollut edes yritetty piilottaa tai naamioida. Vihdoin myös poliisi kiinnostui tapauksesta ja saapui paikalle. Tutkijoille oli heti selvää, että autoa oli todennäköisesti viimeksi ajanut ulkopuolinen henkilö. Auton kuskinpuoleinen istuin oli vedetty taakse, joten ajajan oli täytynyt olla paljon Shannonia pidempi. Sama koski myös oikeanpuoleista etuistuinta. Useat Shannonin tavarat olivat kadonneet ja autosta löytyi tyhjä Newport-savukerasia. Kumpikaan Shannon tai Chris eivät tupakoineet. Shannon tunnettiin myös hyvin siistinä ja järjestelmällisenä ihmisenä, joten auton siivottomuus ja kuraiset lattiat vaikuttivat varsin erikoiselta piirteeltä. Takapenkiltä löytyneestä kirjeestä taltioitu sormenjälki ohjasi tutkinnat lopulta oikeaan suuntaan. Viranomaisten tietokannoista löytynyt osuma johdatti poliisit Davidsonin kotiosoitteeseen Chipman Streetille. Virkavallan onneksi miehestä oli voimassa oleva pidätysmääräys, jonka turvin taloon voitiin tehdä etsintä. Seuraavana päivänä, tiistaina 9. tammikuuta, 3 päivää katoamisten jälkeen, poliisi saapui Davidsonin talolle. Tekijät olivat jo tietenkin paenneet paikalta ja talo oli tyhjillään. Sisällä etsintää suorittava ylikonstaapeli huomasi keittiössä suurehkon roska-astian, joka näytti oudon muotoiselta. Ylikonstaapeli oletti jonkun piilottelevan sen sisällä ja varautui mahdolliseen hyökkäykseen. Hän veti aseensa esiin ja lähestyi hitaasti kohdetta. Ylikonstaapeli nosti roska-astian kannen ja näki jätesäkkien välistä pilkottavan käsivarren. Shannon löydettiin jäteastiasta kuolleena, silmät ja suu auki. Hän oli alasti vyötäröstä alaspäin. Alue eristettiin ja poliisi aloitti tutkinnat. He löysivät talosta useita parille kuuluneita tavaroita, kuten Chrisin ajokortin sekä Shannonin käsilaukun, iPodin, kengät ja valokuvia. Miltei kaikista tavaroista löydettiin myöhemmin Davidsonin sormenjälkiä, mukaan lukien Shannonin piilottamiseen käytetyt säkit. Asunnosta löytyneiden todisteiden ansiosta poliisi tiesi nyt tapaukseen liittyvän useampia tekijöitä. Talon ympäristöstä löydettiin myös useita hylsyjä ja bensakanisteri, joiden avulla Davidson voitiin myöhemmin yhdistää Chrisin murhaan. Poliisi aloitti ajojahdin pääkohteenaan LeMarcus Davidson. Pian saatiin selville, että Davidson oli soittanut useita kertoja henkilölle nimeltä Eric Boyd. Mies otettiin kiinni ja kuulusteluissa Boyd kertoi poliisille Davidsonin piileskelevän lähistöllä sijaitsevassa tyhjässä talossa. 11. tammikuuta 5 päivää kaappauksien jälkeen Davidson saatiin viimein kiinni Boydin avustuksella ja mies pidätettiin. Davidsonin hallusta löydettiin muun muassa Chrisin tenniskengät sekä 22-kaliiperinen revolveri. Kuulusteluissa Davidson kertoi poliiseille useita erilaisia tarinoita. Aluksi hän kielsi osallisuutensa murhiin täysin
ja väitti, ettei tiennyt tapauksesta mitään. Kuulustelujen jatkuessa hän muutti tarinaansa ja kertoi, että Thomas ja Cobbins olivat henkirikosten takana. Hän kertoi olleensa kotona, kun myöhään lauantai-illalla Thomas ja Cobbins saapuivat talolle varastetulla autolla kaapatut ihmiset mukanaan. Davidson väitti, ettei halunnut olla missään tekemisissä asian kanssa ja oli poistunut paikalta välittömästi. Hän kuitenkin kertoi käyttäneensä Shannonin autoa huumekauppoihin ja tästä syystä pyyhkineensä autosta sormenjäljet. Kaikki oli tietenkin täyttä valetta. Davidsonin kuulustelut kuitenkin edistivät tutkintaa ja myöhemmin samana päivänä Davidsonin antamien vihjeiden perusteella poliisi pidätti LeTalvis Cobbinsin, George Thomasin ja Vanessa Colemanin epäiltynä osallisuudesta murhiin. Myös heidän hallustaan löydettiin useita Shannonille kuuluneita tavaroita. Tutkinnan alussa Eric Boyd ei ollut varsinaisesti epäiltynä osallisuudesta rikoksiin, mutta LeTalvis Cobbinsin kuulusteluissa kuitenkin selvisi, että Boyd oli itse asiassa toiminut kuskina kaappausiltana. Vanessa Coleman myönsi ollensa talossa Shannonin kanssa, mutta väitti itsekin ollensa tuolloin vankina. Tämä väite kuitenkin voitiin kumota hänen päiväkirjastaan myöhemmin löytyneen merkinnän avulla, ja Vanessan osallisuus rikoksiin voitiin osoittaa toteen. Ensimmäiset oikeudenkäynnit aloitettiin vuonna 2009. Eric Boyd todettiin syylliseksi avunannosta autokaappaukseen. Hän oli ainoa epäilty, jota ei syytetty murhista ja raiskauksista, ja tuomittiin enintään 18 vuodeksi vankeuteen. Käytännössä mies pääsi kuin koira veräjästä. LeTalvis Cobbins todettiin syylliseksi raiskauksiin ja avunannosta murhaan. 26. elokuuta 2009 hänet tuomittiin elinkautiseen ilman mahdollisuutta ehdonalaiseen. LeMarcus Davidson todettiin syylliseksi kaikkiin syytteisiin ja 28. lokakuuta 2009 valamiehistö tuomitsi hänet kuolemanrangaistukseen. 8. joulukuuta 2009 George Thomas todettiin syylliseksi niin ikään useisiin syytteisiin ja tuomittiin elinkautiseen ilman mahdollisuutta ehdonalaiseen. Antamansa todistuksen ansiosta Vanessa Colemanille myönnettiin immuniteetti auton kaappauksesta, mutta ei raiskauksista ja murhista. 13. toukokuuta 2010 hänet tuomittiin 53 vuodeksi vankeuteen. Tarina ei kuitenkaan päättynyt vielä tähän. Maaliskuussa 2011 ensimmäisissä oikeudenkäynneissä tuomarina toiminut Richard Baumgartner joutui eroamaan virastaan. Hän oli huumeriippuvainen ja myönsi ostaneensa reseptilääkkeitä vangeilta. Häntä myös syytettiin seksipalveluiden ostamisesta oikeuden istuntojen taukojen aikana. Baumgartner myönsi syyllistyneensä virkavirheeseen ja hänen toimintakykynsä todettiin olleen alentunut vuoden 2009 oikeudenkäynneissä. Kaikki oikeudenkäynnissä tuomitut valittivat tuomioistaan. 1. joulukuuta 2011 tuomari John Kerry Blackwood myönsi uudet oikeudenkäynnit kaikille syytetyille. Tennesseein korkein oikeus kuitenkin kumosi Blackwoodin päätöksen todeten, että oikeudenkäynti tuomarin väärinkäytös oikeussalin ulkopuolella ei välttämättä edellytä uutta oikeudenkäyntiä, ellei virheen osoiteta vaikuttaneen oikeudenkäyntiin. Lopulta uudelleenkäsittely myönnettiin vain George Thomasille ja Vanessa Colemanille. Chrisin ja Shannonin perheet olivat syystäkin järkyttyneitä uusista oikeudenkäynneistä. Chris Newsomin isä kertoi tuolloin medialle antamassaan haastattelussa, että vielä 6 vuoden jälkeen eivät olleet saaneet oikeutta lapsilleen. Kuluneiden vuosien aikana perhe ei ollut päässyt elämään normaalia elämää. Vanessa Coleman kohtasi uudessa oikeudenkäynnissä samat syytteet kuin ensimmäisessä.
Uuden oikeudenkäynnin tuloksena 1. helmikuuta 2013 Blackwood tuomitsi hänet 35 vuodeksi vankeuteen. 4. kesäkuuta 2013 George Thomasille tuomittiin 2 elinkautista murhista ja 25 vuotta raiskauksista. Thomas valitti tuomiostaan Yhdysvaltain korkeimpaan oikeuteen, mutta tuomioistuin ei suostunut käsittelemään tapausta. Lisää tuomioita oli kuitenkin vielä tiedossa, sillä 12 vuotta ensimmäisen oikeudenkäynnin jälkeen vuonna 2019 Eric Boyd, joka alun perin tuomittiin vain 18 vuoden vankeuteen, todettiin viimein syylliseksi kaikkiin esitettyihin syytteisiin. Eric Boyd tuomittiin 2 elinkautiseen. George Thomas toimi todistajana oikeudenkäynnissä ja vastineeksi todistuksestaan Thomasin tuomio lyhennettiin elinkautisesta vankeusrangaistuksesta 50 vuoteen. Tuomio sisälsi myös mahdollisuuden ehdonalaiseen. Chipman Streetillä sijaitseva talo, jossa Shannonia ja Chrisia pidettiin vankeina, tuhottiin vuonna 2008 ja tilalle pystytettiin muistomerkki. Heidän kunniakseen perustettiin myös muutamia säätiöitä, kuten Shannon Gale Christian Foundation ja Hugh Christopher Newsomin nimeä kantava baseball-stipendi. Shannonin ja Chrisin surullinen tarina on vain yksi kuvaus elämän ennalta-arvaamattomuudesta. Uhreiksi olisivat voineet valikoitua lähes ketkä tahansa, mutta kohtalokkaana iltana nuori pari sattui epäonnekseen olemaan väärässä paikassa väärään aikaan. Viranomaisten onneksi vastassa ei tällä kertaa kuitenkaan olleet kaikkein terävimmät rikolliset, ja suurelta osin tästä syystä tekijöiden jäljille päästiin varsin nopeasti. Vaikka mikään tuomio maailmassa ei koskaan voikaan peruuttaa tehtyjä henkirikoksia, oikeuden tapahtuminen tuo edes pientä lohtua rakkaansa menettäneille omaisille. Siinä kaikki tällä kertaa. Kiitos seurastasi. Kuulemiin.